Tervetuloa ja tänään me puhutaan vapaapäivistä, vapaapäivät töissä. Onko sana loma tuttu? Mikä on loma? Loma on sama vapaa päivä. Vapaapäivä, joo. Se voi olla, että loma on sama kuin vapaapäivä, mutta loma voi olla joskus monta päivää. Loma voi olla esimerkiksi koko kesä. Esimerkiksi, mutta sitten vapaapäivä voi olla lauantai, sunnuntai esimerkiksi. Okei. Okay. Ja toi loma on usein monta päivää. Se voi olla yksi kuukausi. No, sinä olet nyt kotona vauvan kanssa? No, kyllä. Joo. Kun olit koulussa, oliko sinulla koulupäivät maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai? Kyllä. Nyt ei Joo. ole. Joo. Nyt ei ole. Nyt on joka päivä töissä vauvan kanssa. Joo. Mutta koulussa normaalisti on vapaa päivä lauantai, sunnuntai. Oletko sinä töissä tai koulussa? Koulussa. Minä koulussa. Olen Valma opiskelijan. Okei, sä olet Valmassa. Missä kaupungissa sä opiskelet? Tampereella. Valmassa. Mä opiskelen Valmassa Tampereella. Onko sulla vapaa päivä tällä viikolla? Maanantai on koulupäivä. Ja. Mikä päivä on vapaa päivä? Sunnuntai. Sunnuntai on vapaa päivä. Onko lauantai vapaa päivä? Joo, lauantai. Kyllä, sunnuntai ja lauantai on vapaa päivä. Mikä päivä on tällä viikolla perjantaina? Mikä päivä on? 30. Se on 30. päivä. Ja sitten lauantaina... Numero 1, mä en tiedä näkyykö se, sinne voi olla. Katsotaan. Se on toukokuu, mutta mä laitan vähän isompi, niin näkyykö se tuossa? Vähän ehkä huonosti tuo näkyy. Mutta mikä on numero 1 toukokuu päivä? Lauantai. Se on kyllä lauantai, mutta se on spesiaalipäivä. Se on vapaa. Se on myös vapaapäivä, joo, kyllä. Ja nimi on Vappu. Vappu. Joo. Lauantai on Vappu. Jos Vappu on sellainen päivä, että se on viikon päivä, jos Vappu on esimerkiksi maanantai tai tiistai, se on vapaapäivä. Mutta nyt on lauantai, se on vapaapäivä. Myös normaalisti. Hyvä. Onko Ali sulla kesällä loma? Joo, minulla on 3 viikkoa. Okei. Missä kuussa se on? En tiedä, mutta sanoo, minulla on 3 viikkoa. 3 viikkoa lomaa. Voi olla, että se on kesäkuussa, mutta ja. Joo, okei. Okay. Ja jatkuuko Valma sitten syksyllä vielä? Joo. Okei, okay. Joo. Eli sulla on pieni loma, 3 viikon loma kesällä. Joo, mutta minä opiskelin tiimisissä.
Zoom Teamsissa tai kaulossa. Kyllä, nyt koronan takia. Mutta se ei ole lomaa, se on opiskelua myös. Se on koulu, mutta se on Teamsissa. Sama minä teen työtä kotona. Voi olla Teams tai voi olla Zoom. Ei ole lomaa, se on työssä tai koulussa. Mutta sitten, jos ei ole koulupäivä, ei ole työpäivä, niin sitten se on loma. Pedram Hesami, tervetuloa mukaan. Haluatko puhua? Kiitos opettaja ja hauskaa tutustua. Hauska tutustua myös. Missä kaupungissa sinä olet? Kauniainen. Okei, sä olet Kauniaisissa. Joo, kyllä. Oletko sä töissä tai koulussa? Tällä hetkellä olen töitön ja mä yritän toinen suomen kielikurssi hobi, suomi hobi. Okei, joo. Suomi hobi. Sä haluat mennä. Oletko hakenut? Joo, tänään mä olen hakenut ja seuraava viikko maanantaina on ensimmäinen päivä. Okei, joo. Joo. Onko sulla tänään vapaa päivä? Joo, kyllä. Joo. Okei. Onko sulla, tiedätkö ensi kesänä, onko sulla loma vai opiskeletko Suomi-hubissa myös kesällä? Joo, Suomen hubi on opiskelija, mä olen opiskelija. Kesällä joo. Myös. Joo. Mahta. Tässä on nyt se, mikä loma sinulla on nyt? Äitiloma. Niin, sulla on äitiysloma. Kuinka paljon aikaa, kuinka pitkä sun äitiysloma on? 1 vuotta, 2 kuukautta. Joo, aika pitkä loma Suomessa. Onko sun kotimaassa sama pitkä äitiysloma? Pitkä, joo, sama. Joo. Entäs täällä on, alhaalla on, mä nostan sitä vähän ylöspäin, täällä on isä. Saako isä myös lomaa, kun vauva syntyy? Isä on jo koulussa. Isä on koulussa. Minä olen lapsi ja kotona. Joo, joo. Mutta Suomessa on myös yksi vapaa, yksi loma on isyysloma. Isyysloma, eli myös isä voi saada, jos isä on työssä ja syntyy lapsi, niin myös isä voi saada isyyslomaa. Joo, on äitiysloma. Äitiysloma on usein pitkä. Se voi olla pitkä, noin vuosi, mutta isyysloma. Suomessa voi valita, onko isä kotona lapsen kanssa, onko äiti kotona lapsen kanssa. Normaalisti äiti on ainakin alussa, koska äiti antaa vauvalle maitoa, niin äiti on usein alussa. Ensimmäinen vuosi tosi usein äiti on. Mitä tarkoittaa sana vanhemmat? Minä en tiedä enimäärä. Vanhemmat, isä ja äiti. Niin. Molemmat. Hyvä. Joo, tässä on isä ja sitten tässä on äiti. Ja sitten ketä nämä? Tässä on 2 pientä ihmistä. Poika ja tyttö. No siinä voi olla poika ja tyttö. Onko sulla mahta poika vai tyttö? Tyttö. Joo, sulla on tyttövauva. Joo. Ja poika ja tyttö yhdessä ovat lapset. Ne ovat lapset. Ja Suomessa, jos isä ja äiti ovat työssä, he voivat saada vanhempain lomaa. Tai se on kai vanhempain vapaa. Eli isä, äiti, vanhemmat
voivat saada lomaa, jos lapsi syntyy perheeseen. Joo. Onko Mahta hyvä systeemi? Kiitos. Onko se hyvä? Mitä sinä ajattelet? Ei, kaikki hyvä. On hyvä. Okay. Joo, okei. Okay. No Petram Hesami, mä kysyn sinulta. Tässä on yksi vapaa, on viikon loppu. Millainen, mitä sä ajattelet, mikä on hyvä viikonloppu? Mitä normaalisti sä teet viikonloppuna? Mulle voi opetella. Joo, joo, kyllä Petram. Joo, mikä teemme viikonloppuna? Viikonloppuna joo. Paista aurinko, se on hyvä. Ja sitten... Joo. Ja kanssa ystävälle ja vanhemmat menee järveen. Aha, okei. Okay. Sitten menee... Ystävien ja vanhempien kanssa järven. Joo. Joo. Perheen kanssa. Perheen kanssa järven rannalle. Joo, kyllä. Okay. Syömään ruokaa ravintolassa. Okei, okay. Joo. Ja uida järvessä. Nyt on kylmä vesi. Nyt joo. Menetkö nyt? On, joo. Ei, se on kylmä. Ja mene pakastin heti. No niin, tulee. Sä voit sanoa suomeksi, että mä olen ihan jäässä. Jää. Joo. Mä olen kylmä, sama kuin jää. Ja Suomessa on edellä kahden kuukauden. Se on mahdollista. Kyllä, joo. 2 kuukautta on mahdollista uida järvessä. Tällä hetkellä vain viikonlopuna korona-aikaa, tällä hetkellä vain istuu kotona, katsoo televisioa, vain katso tällä hetkellä vain tämä on harrastus, koska kaikki kauppa, kaikki kuntosali on sulkea. Ja ehkä seuraava viikko ensimmäinen päivä on alkaa. Se on joo. Joo, sä käyt normaalisti kuntosalissa. Joo. Joo. Käytkö viikonloppuna vai käytkö myös arkipäivinä, maanantai, tiistai? Se on ripu. Okei, joo. Ehkä mä käytän arkipäivää ja joo. Viikonloppuna, se on ripu. Rippu tilanteesta. Joo. Joo, okei, hyvä. Kiitos. Joo, kiitos Petram. Mahta, katsotaan vähän päivät. Sellaiset päivät, jotka on vapaapäiviä Suomessa. Muistatko, mikä päivä on 1. tammikuuta? Vuoden päivä? Joo, se on 1. tammikuuta. Mikä päivä? Mikä on päivän nimi? Maanantaina. Eka. Joo, mutta se juhlapäivä, kun meillä kalenterivuosi vaihtuu, niin se voi olla maanantai tai joku muu, mutta tuossa ehkä näkyy punaisella. En tiedä, näkyykö. Mä voin laittaa taas tämän vähän isompi. Niin näetkö, mitä tuossa lukee punaisella? Perjantaina. Uuden vuoden päivä on sen juhlan nimi. Juhlan nimi on uuden vuoden päivä. Ja se ei ole työpäivä. Se on vapaa päivä. Uusi vuosi Suomessa. Meidän kalenteri alkaa tämä. Numero 1. 1. tammikuuta on. Tuossa lukee uuden vuoden päivä.
Onko sinun kotimaassa sama kalenteri? Joo, kyllä. Okei. Eli se on vuosi alkaa. Meillä vuosi alkaa 1.1. Nyt tänä vuonna se oli 2021. Se on vapaapäivä töistä. Petram, tiedätkö sä, jos meillä on kalenteri? Mä näytän nyt. Meillä on kalenteri. Tässä on esimerkiksi tammikuu, helmikuu, maaliskuu, nyt on huhtikuu. Niin mistä sä tiedät, kun sä katsot kalenteria, mistä sä tiedät, mikä on vapaa päivä töistä? Punainen merkki. Kyllä, kyllä. Punaiset päivät ovat. Laki sanoo, että on vapaa päivä töistä. Tiedätkö, mikä on sitten? Uuden vuoden päivä on vapaa päivä, mutta mikä on se? Huomenna on vapaa päivä. Ei, työssä päivä. Joo, ei ole. Jos vappu olisi esimerkiksi keskiviikko, joo, niin torstai olisi vapaa päivä, mutta nyt kalenterissa se on lauantai, ja lauantai on normaalisti vapaa päivä muutenkin, mutta tässä on vapaapäiviä kalenterissa on loppiainen ja sitten, no tuossa on Runebergin päivä, ei ole vapaa päivä, laskiainen ei ole vapaa päivä, Kalevalan päivä helmikuussa ei ole vapaa päivä töissä, mutta sitten oli, meillä oli juuri tämä pääsiäinen, niin oliko siinä vapaapäiviä? Joo, kyllä, juhannus. Ja juhannus, kyllä. Juhannus on myös vapaapäivä. Täällä on, kun me mennään, tässä on vappu, on nyt lauantaina on vappu. Entäs äitienpäivä? Tiedätkö, milloin äitienpäivä on? Valitettavasti ei. Se on aika pian nyt. Se on katsotaan täältä kalenterista. Se tulee toukokuussa. Se on nyt 9. päivä toukokuuta. Ihan pian tulee. Tänä vuonna 9.5.2021. Juhlitaanko sun kotimaassa naisten päivää? Joo, on, mutta se on eri kalenteri. Joo. Myös Suomessa se on toinen päivä, ei ole äitien päivä, vaan se on, milloin se on. Mä en koskaan muista, koska me ei juhlita. 8. päivä maaliskuuta. 8.3. on naisten päivä. Mutta juhlitaanko sinun kotimaassa naisten päivä vai äitien päivä? Joo, molemmat on. Molemmat on. Aha, okei, joo. No tiedätkö, miten Suomessa? Joo, pitää. Joo, Suomessa naisten päivä on pieni ja sitten äitien päivä on normaalisti iso juhla. Suomessa se on isompi juhla, mutta se on normaalisti viikonloppuna. Joo, tiedätkö vielä vapaapäiviä? Muistatko vielä? Vielä. Muista, mahtakin voit sanoa, jos muistat. Anteeksi, sano uudestaan. Kuului tosi hiljaa. Voit laittaa mikrofonin vähän lähemmäs. Moi. Joo, nyt kuuluu. Muistatko vielä lisää vapaapäiviä? Joo. Milloin mahta on juhannus? Juhannus. Ennen elokuuta. Se elokuu on ihan hyvä idea, mutta se on vähän aikaisemmin. Se on ihan kesällä, kun on oikein lämmin. Niin.
26.6. ja 27. No 26. päivä on tänä vuonna 2021. Menetkö Mahta katsomaan? Tiedätkö mitä tässä kuvassa on? Katsotko juhannuksena? Tuli. Tuli, kyllä. Tiedätkö mikä nimi on tämän tulen? Aurinko paistaa. Aurinko paistaa siellä, joo. Mikäs tämä? Lippu. Se on lippu, joo, kyllä. Eli lippu on ylhäällä ja aurinko paistaa. Myös yöllä on aurinko. Aurinko ei mene pois. On tosi valoisaa silloin. Se on valo. Valo on paljon valoa. Pitkä päivä. Se on kesällä tänä vuonna. Se on vapaa päivä myös. Se on vapaata töistä. Ja katsotaan, täällä on vielä. Tiedättekö, milloin on Suomen itsenäisyyspäivä? Kuussipäivä. Joo, kyllä. Se on joulukuussa. Kyllä. Onko se vapaa päivä? Onko itsenäisyyspäivä vapaa päivä? Ei, se on. Se on ihan punainen täällä kalenterissa. Ei. Joo. Nämä kaikki punaiset päivät on vapaapäiviä, eli tässä joulukuussa toi itsenäisyyspäivä. Ja sitten täällä, mikäs tämä juhla on joulukuussa? Kun mä 25 ja 26. Kyllä, 25 ja 26, ne ovat sitten joulun päiviä. Siinä on jouluaatto ja sitten on joulupäivä. On monta päivää vapaata töistä aina. Se on joulukuussa. Joulukuussa on paljon vapaapäiviä. Ja itsenäisyyspäivä, 6. päivä joulukuuta. Kyllä. No sit mä kysyn Petram sinulta. Täällä on vielä töistä joskus voi saada vapaata, jos on töissä. Miksi voi saada vapaata töistä? Tässä on ainakin 2 asiaa. Mitä vapaata voi saada töistä? Esimerkiksi tämä vanha mies saa rahaa töistä. Onko Petram siellä? Joo, Petra. Joo. Opettaja, mä en ymmärrä, mikä se sulle tarkoittaa. Joo. Me puhutaan vapaa päivä. Joo. Vapaa päivät. Niin tämä vanha mies, hän on vapaa töistä. Hän ei mene töihin, mutta hän saa rahaa töistä. Miksi hän? Hän on eläkeläinen. Kyllä, hän on eläkeläinen. Eli hän ensin tekee monta vuotta, joo, töitä. 30 on niin. Töitä niin. Ja sitten menee eläkeläinen ja joo. Joka kuukautta ottaa palkkaa. Hän jää eläkkeelle. Joo. Suomessa on 63 vuotta sen voimassa. Joo, kyllä. Joo. Se 63 on niinku traditio, se on niin kuin vanhaan aikaan, mutta voi olla, että se kuinka vanha sä olet, kun sä menet eläkkeelle, se nousee. Esimerkiksi minä, voi olla minä olen 67 vuotta.
ja sitten vasta menen eläkkeelle. Koska Suomessa on tosi vähän ihmisiä ja tarvitsemme ihmisiä työssä, niin voi olla, että se eläke ei mene ehkä 63 vuotta. Sinä, voi olla, että sinä olet 67 vuotta. Menet eläkkeelle. Joo, mutta se on yksi vapaa. Ja Suomessa voi myös, jos sinulla on työpaikka, niin voi olla joskus, että on esimerkiksi yksi vuosi opintovapaa. Voi olla vapaa esimerkiksi yksi vuosi ja sitten työ jatkuu. Suomessa myös aikuinen ihminen opiskelee usein. Joo, mutta siinä oli kaikki. Oliko tässä sinulle uusia sanoja? Me puhuttiin vapaapäivät ja loma tänään. Tuleeko sinulle joku kysymys? Haluatko kysyä jotakin? Hyvä. Kiitos paljon, kun olit mukana ja oikein hyvää vappua teille. Mukavaa vappua. Kiitos opettaja. Kiitos. Moi moi. Kiitos, moikka.